Tämä video on käytännössä visualisoitu ja yksityiskohtaistettu versio asiaa kaikesta 7 lopussa esitetylle siivousteemalle. Tämän videon on siis tarkoitus olla eräänlaista edutainmenttia, vähän niin kuin gilotokokki, mutta siivousteemalla. Siivoaminen on kokonaisuutena sellaista, että aluksi se ei tahdo millään motivoida, mutta kun siihen oppii tietyn systeemin, niin sitä haluaa pakostakin noudattaa. Se on aika hiton tärkeä oppia paitsi sun oman viihtyvyyden, myös sen kannalta, että millaisen vaikutuksen sä annat sun elämänhallinnasta muille. Ylläpitosiivouksen tavoitteena on, että elämisestä aiheutuvat epäpuhtaudet eivät pääse kasaantumaan, vaan että koti pysyy viihtyisenä ja kuvauskelpoisena. Näin siivoaminen ei myöskään enää ahdista yhtä paljon. No mutta eiköhän vihdoin aloiteta itse toimintaosuus. Aloittakaamme siitä, kuinka mä nykyään teen maanantaisen pöytien pintapesun. Tää urakka siis kattaa koko kämpän pöytätasot ja nykyään myös yhden ikkunan tavaratason, miksikä tällaista sitten kutsutaankin. Homma siis menee niin, että ennen pesua lähes kaikki pöydät ja tasot tyhjennetään, lukuun ottamatta studiopöytää, jossa on painavampaa kalustoa. Puhdistus ja pölyjen pyyhkiminen aloitetaan keittiön puolelta, mistä sitten edetään olohuoneeseen ja viimeisenä studiopöytään. Tähän asti mä oon käyttänyt puhdistuksessa tällaista pesusientä, mikä mun mielestä on ollut aivan paras työväline. Sienessä kun on nimittäin sekä karhea että sileä osa erityyppisten epäpuhtauksien hoitamiseen. Ensin sieni tietysti kastellaan vedellä, jonka jälkeen siitä rutistetaan liiat vedet pois, jonka jälkeen tasoja vispataan rivimäiseen tapaan tällä lailla. Kastelu ja rutistus tietenkin toistetaan heti, kun sieni käy liian kuivaksi. Pinttyneemmät läikät voidaan poistaa sienen karhealla puolella, minkä jälkeen mahdolliset likajäämät sienessä voidaan huuhtoa pois. Studion puolella vain kevyemmät tavarat nostetaan puhdistuksen ajaksi, jonka jälkeen ne voidaan heti asettaa takaisin, sillä sienestä jäävä kosteus kuivuu nopeasti pois. Muilla pöytätasoilla niistä tyhjennetyt tavarat laitetaan takaisin paikoilleen, kun maanantainen pöytäsiivous on saatettu päätökseen. Asiaa kaikesta jaksossa mainittu mikronpesu hoituu nykyään sekin maanantaisin jo ennen pöytien pesua suoritettavassa päivittäistiskauksessa. Mikron lasinen lautastaso ja sen alla oleva pyörätaso hoidellaan faililla ja tiskiharjalla putipuhtaaksi, jonka jälkeen ne jätetään tarjottimen päälle kuivumaan. Tarjottimeni ei valitettavasti ole edustavassa kunnossa, mutta sen puhdistaminen sitä vahingoittamatta on ollut haaste, sillä se on tehty puusta, siihen on pinttynyt paljon likaa ja sen liikakostuttaminen voisi johtaa lahoamiseen. Nykyisellään minulla ei ole tiistaisin itseni kanssa sovittua viikkosiivousurakkaa. Pääasiassa tämä aukko johtuu siitä, kuinka helposti mikron pesemisen voi tehdä muun työn lomassa. Joka tapauksessa keskiviikko on Gilotomian kodissa imurointi- ja moppauspäivä. Eli ennen tämän aloitusta tyhjennämmekin pöytien sijasta lattian, siis kaikesta muusta paitsi sohvasta, pöydistä ja sängystä. Ja kyllä, minun on ollut vaikeaa löytää päivää näiden kaikkien pullojen palauttamiseen. Tämän jälkeen alkaakin se meluisin vaihe, eli imurointi. Imuroinnissa pölyt imetään samalla periaatteella kuin maanantaisin toimitaan pöytien kanssa, eli rivi riviltä mahdollisimman systemaattisesti ja aukottomasti. Imurointi siis alkaa jälleen keittiöstä, josta etenemme olohuoneeseen ja sieltä studioon. Vasta viimeiseksi hoidetaan eteinen, joka yleensä onkin varsinainen likapesä. Tämä kyseinen pölynimuri käyttää pölypussin sijaan muovista pölykannua, jonka sopiva tyhjennysväli lienee joka toinen viikko tai kerta kuukaudessa. Imuroinnin jälkeen lattia mopataan. Tähän käyttämäni moppi on jo jouduttu korjaamaan Jeesus-teipille, mutta teippi on pitänyt hyvin ja varsi on tarpeeksi pitkä, että pystyn moppaamaan vaivattomasti. Moppaamiseen tarvitsemme myös lattianpesuainetta, jota tässä tapauksessa sekoitetaan yksi korkillinen kuumalla vedellä täytettyyn moppausastiaan. Ja aivan kuten pesusienen kohdalla, moppi kastetaan astiassa olevaan pesuveteen ja rutistetaan kuivemmaksi ennen lattian käsittelyä. Emmehän me sentään halua tänne laineita ja vesivahinkoja.
Lattiapesu etenee suunnilleen samoin kuin imurointikin, eli keittiöstä olohuoneeseen, studioon ja lopuksi eteiseen. Näiden neljän kohdalla olen tähän asti tehnyt uudelleen kastelun ja rutistuksen. Moppauksen jälkeen mopista huuhdellaan pesuaineet pois, jonka jälkeen se rutistetaan kuivemmaksi. Moppi jätetään kuivumaan niin sanotusti kukkamaiseen asentoon. Pesuaine ja rutistusastia tietysti tyhjennetään ja varmuuden vuoksi huuhdellaan puhtaaksi, ennen kuin se jätetään kylppärin lattialle kuivumaan. Torstain siivousosuus lienee helpoimmasta päästä, sillä jäljellä on enää lavuaari ja WC-istuin, jotka nekään eivät likaannu mainittavasti yhden viikon aikana. Pinttyneen lian tapauksessa sovellamme tässä tilanteessa tolua ja käsisuihkua. Tolusta tuleva haju ei mielestäni ole järin miellyttävä, mutta ainakin se pitää pinnat puhtaina. Lasipintojen, kuten peilien ja ikkunoiden puhdistusta en ole vielä päässyt opettelemaan, vaikka tarvetta jo selkeästi on. Olen kuitenkin liian laiska sisällyttääkseni tämän osa-alueen opettelua tähän videoon, joten eipä kai sitten muuta kuin että näkemisiin, kuulemisiin ja siivoamisiin.